Inklusion, keine Vorkaufsrechte, kein nix. Also wir machen hier wirklich eine Standortaufwertung, müssen wir mal dazu sagen, auf jeden Fall. Emme valitettavasti saa omistusasuntoa emmekä etuosto-oikeutta paikalle rakennettavaan luksustaloon. On selvää, että kohotamme näyttelyllä paikan arvoa tuntuvasti. Mutta meille taiteilijoille tämä projekti on se keskeinen juttu. Diese Wertschätzung, wo man sagt, jedem einzelnen Künstler geben wir da halt eine Doppelseite des Ganzen, dass sie sich halt dort mit ihrem Konzept vorstellen. Ainoa asia, joka The Housesta jää jäljelle, on näyttelystä koottava kirja. Siinä esitellään jokaisen mukana taiteilijan konsepti. Uskomme kuitenkin, että näyttely hyödyttää myös taiteilijoita tavalla tai toisella. Mutta minkälainen katutaiden metropoli Berliini oikeastaan on? Wenn man so mal Aufmerksamkeit durch verschiedene Viertel geht, wie halt Kreuzberg oder Friedrichshain, wo halt viel installiert wird im Prinzip, finde ich, kann man halt erkennen, dass man halt kommuniziert. Also hier findet halt eine. Kun kävelee Kreuzbergin tai Friedrichshainin kaupungin.